kanssa ilman polvisiteitä yön kanssa, niin se meni 2:60 saakka, se teki 4 sillä. Ja ihan pystykyykkyjä, eikä ollut polvisiteitä. Ja maastaveto otti noin kerran 2 viikossa, niin veti 3:20 niin 3 siinä se nousi ylös siltä. Mutta ei vetänyt maastavetoja kuin noin kerran 2 viikossa, ettei sen usein. Mä taisin niinku seuraa sitä aina tarkkaan, kun 2 kuukautta oli, niin mä seurasin sitä sen treenausta siinä. Yleensä sattui vielä sillä tavalla, että se kävi samoihin aikoihin salilla siinä 11-12. Niin pääsi aika hyvin seuraamaan. Sitten se otti vinopenkkipressiin semmoinen niin sanottu smittikone, keilosmitkone, semmoinen kelkka, kun kulkee tuommoisia tankoja pitkin. Ja sitten siinä on levytanko noin ja se kulkee niin kuin määrättyä rataa. Ja siinä oli rautaa, sitten oli se 20 tanko ja sitten oli 140 kiloa painoa ja sitten se kelkka painoi noin 15-20 kiloa ja sitten pikkusen kikkaa vielä, niin se otti 6 sillä. Se oli melkein 200. Se oli semmoinen, mä sanoisin, että se oli semmoinen 165-170 kiloa, niin se otti 5-6 sillä ja se Broili auttoi vielä, se Reimetseli, niin se otti 1-2 pakkotoistoa siihen päälle ja kyllä siinä niinku ruutia oli. Ilmeisesti paino noin 104 kiloa paino sillä hetkellä, että oma paino oli 104 kiloa. Ja se oli oikeastaan niin kuin näistä, mitä mä näin siellä harjoittelemaan, niin ylivoimaisesti käsitteli suurimpia rautoja. Että oikein Sultan Rahmanovia. En ole tavannut ikään, juu. On kyllä hirveän näköinen, jos katsoo noin, että se on jo yllättävän lihaksikas. Se on, ei niin kuin uskoisi raskasarjan painosta edes millään. Mutta uskoako katsoa, että 200 kiloa temposta? Varmaan uskoo, joo. Ja sitten tässä on tää Pisanen, on tää uusi. Siitä Rahmanovista oli semmoista juttua, että se olisi 500 kiloa vetänyt maasta. Joo. Ja sitten Kahelin Huolevin kanssa juteltiin, kun se käy täällä joskus. Joo. Se sanoi, että kun täällä ruvettiin puhua, että ne on hukupuheita. Huolevi sanoi, että hän oli samalla salilla sen kanssa kerran ja se 360 kiloa veti sarjoina maasta. Niin siinä ei enää kukaan koskea. Joo. En mä mahdottomana pidä sitä yhtään, se on niin iso kaveri ja niin kovan näköinenkin siinä joka suhteessa, että uskoisin, että se on ihan mahdollista. Mä oon nähnyt kovin maastavetoa, minkä mä oon nähnyt, on ollut semmoinen norjalainen kaveri kuin Torger Arndal. Ootteko kuullut koskaan? Se on semmoinen showmies ja se oli 69 vuonna Oslossa oli voimannostokisat silloin ja mä olin silloin voimannostokisat aikana aika paljon. Mä olin silloin voimannostokisoissa siellä Oslossa ja tää Torkeli veti silloin maasta 372 kiloa. Se oli maailmanennätys silloin raskaassarjassa. Ja 69 vuonna niin näitä ei niin virallisesti kirjattu vielä näitä ennätyksiä eikä muita. Että se oli niin kuin tavallaan niin epävirallinen maailmanennätys, mutta ei ainakaan tiedetty, että kuka olisi enemmän vetänyt niin kuin virallisesti maasta. Ja se oli kanssa, se on mahtava mies, semmoinen 140 kiloinen, 150 kiloinen kaveri ja Salosen Heikki oli silloin raskaassarjassa nostamassa ja mä olin alle 90 ja tää oli kans raskaassarjassa, niin Heikki painoi silloin 130 kiloa ja tää painoi sitten 145-150 kiloa ja se oli vielä Heikki jostain 91 senttiä pitkä, niin tää oli varmaan 10 senttiä pitempi, se oli siinä 2 metrin nurkilla. Oli taas mahtavan näköinen kaveri. Ricky Brookin kanssa niin treenasi aikoinaan aika paljonkin painoilla. Silloin kun Ricky Brook heitti kiekkoa ja 60-luvun lopussa ja 70-luvun alussa. Missä pisteessä Brooki on? No, sehän aloitti, 78 vuonna oltiin Tukholmassa, oli pohjoismaista mestaruuskissa keharakennuksessa. Ja silloin mä voitin kevyen luokan keharakennuksessa silloin 78 ja Ricky Brook oli katsomassa niitä kilpailuja, se oli niinku järjestelytoimikunnassa mukana siinä. Ja silloin sitten se poseerasi siihen päälle ja niin silloin Ricky Brook innostui keharakennuksessa oikein tosissaan. Sen jälkeen saako treenaamaan ja sehän oli viime vuonna 3. Ruotsin mestaruuskilpailussa. Ja
sanotaan kehorakennusmielessä, jos niin kuin koko keho treenaa niin kuin mahdollisimman kovaksi ja täyspainoksi, niin se vie 5-8 vuoteen vähintään aikaa. Ja sitten voi olla, että sitä on vasta kun on treenannut 12 vuotta, 15 vuotta, niin sitä on parhaimmillaan. Sitten ehkä pystyy ylläpitämään sitä vielä joku 10 vuotta ja sitten tietysti ikä alkaa jo vaikuttaa enää. Missä vaiheessa se ikä alkaa vaikuttaa siihen? Kyllä mä sanoisin, että se alkaa siinä 40 nurkilla vaikuttaa jo. Ettei niinku, tietysti jokainen, joka alkaa treenaamaan, niin pystyy kehittyä vaikka jos ei ole aikaisemmin treenannut, vaikka jos 40-vuotias, niin pystyy kehittyä. Jos alkaa niinku nuorena treenaa, niin silloin niin, mä sanoisin siinä 40 nurkilla, niin jos on sanotaan treenannut 10-15 vuotta jo siihen vaiheeseen, niin kyllä se alamäki alkaa sitten jo. Ei sitä niinku, mutta sitä pystyy hidastamaan sitä vanhenemista, ei sitä vanhemmin niin nopeasti. Painonnostajia on pystynyt aika koviin tuloksiin vielä liki 40. Mitä paikkansa ja ihan sama se on niin kuin kehorakennusmielessäkin, niin kyllä ne voimat säilyy ja lihakset säilyy, mutta jollain tavalla se nuoren kropan semmoinen niin kuin ulkonäkö, se kimmoisuus niin lähtee vähän vekeen, että se ei ole ihan samannäköistä sitten enää kuin mitä on siinä kun oli 40. Vaan niitä hyviä esimerkkejä, Ed Hornin tietysti, tämä Muscle Fitnessissä just, sehän on nyt noin 50 tällä hetkellä. Ja vielä oli olympiassa, oli hirveän hyvässä kunnossa. Ja sitten tää on aika vanha tää. Olivakin on jotain 42 ja 3 tällä hetkellä ja on hirveässä kunnossa. Ja toi Sergei Nupre on 42 tai 43 ja on mahtavassa kunnossa jatkuvasti. Kyllä sitä niin pystyy, kun syö terveellisesti, treenaa säännöllisesti ja muuta, niin sitä pystyy niin ylläpitämään kyllä hirveän pitkästi. Miten se ihon kimmosuus? Sekin just kun syö terveellisesti ja treenaa ja aineenvaihdunta pelaa jatkuvasti hyvin, niin kyllä se ihon kimmosuuskin säilyy sitten aika pitkään, mutta ei se tietysti sama ole kuin mitä nuorella, mutta varmaan säilyy. Se on parempi kuin semmoisella nuorella, joka ei ole ikinä treenannut mitään tai ei ole tehnyt mitään. Se ei sen ole kulttuumessa. Ei se ole. Se hajoaa. Kyllä se ei hyvä täällä ole. Mä paikkojen varmaan tuolitaan täällä. Oliko tää rikki? Joka toinen näistä on sama. Ei ole mikään raskas aiemmin, jos Onko sulla niitä kalvoja? Mä annan sä siellä. tutkittaisiin, mutta me yritetään tehdä semmoisen niin kuin kehorakennus on, tai yleensä urheilulaji mikä tahansa, niin se on semmoinen, että se pitää niin kuin semmoisen määrätyn kokonaisuuden sisällään. Ja sitten kun sen kokonaisuuden ymmärtää, niin sitten siinä urheilulajissa pystyy alkaa hyvin kehittymään. Nyt me yritän niin kuin antaa semmoisen 3 tekijää, jotka on hyvin tärkeitä. Yksi perustekijä on harjoitus. Yksi perustekijä on ravinto ja yksi perustekijä on lepo. Nyt jos harjoitellaan kovin paljon, niin silloin täytyy myös tietysti vastaavasti levätä riittävästi ja täytyy myös syödäkin riittävästi, jotta saadaan kaikkia niitä ravintoaineita, joita elimistö harjoituksessa kuluttaa. Ravintohan koostuu tällaista eri tekijöistä. Hiilihydraatit. Entsyymeistä on puhuttu hyvin vähäsen. Yleensä jos koulussa luetaan ravinto-oppia niin
tai terveysoppia, niin entsyymeistä hyvin vähän puhutaan ja yleensä niin mitä elimistö polttaa koko ajan ravintoaineita energiaksi ja sitten soluissa tapahtuu semmoisia kemiallisia reaktioita, jotka vaikuttaa siihen, että elimistö tarvitsee myös proteiinia, vitamiinia ja kivennäisaineita, jotta nämä reaktiot tapahtuisi kunnolla. Ja 1 gramma, yleensä 80-kiloinen ihminen niin levossa kuluttaa noin 80 kilokaloria tunnissa. Ja silloin tavallisen ihmisen kulutus, tämä oli siis levossa, lasketaan, että normaali noin 80-kiloisen ihmisen kulutus 20-35-vuotias niin mies kevyessä työssä kuluttaa noin 3000 kilokaloria energiaa päivässä. Otan nyt esimerkin tämmöisen kevyessä työssä olevan. Ja nyt jos harjoitellaan hyvin paljon, niin tietysti tämä energiankulutus kasvaa. Ja silloin täytyy vastaavasti ravinnosta saada lisää energiaa, jotta se harjoitus pystyttäisiin muuttamaan lihaskudokseksi ja lisääntyneeksi lihasmassaksi. Että sanotaan, silloin kun harjoitellaan, niin olisi tärkeää, että syötäisiin ravintoa noin 4000–4500 kilokaloria. Tämä oli siis 80-kiloinen ihminen, joka on tuollaisessa kevyessä työssä. Silloin kun hän harjoittelee, niin olisi hyvä, että ainakin ton verran saisi energiaa. Mutta mä en tässä vaiheessa puutu tämän tarkemmin tähän ravintoon, puhutaan vähän myöhemmin lisää. Sitten tässä oli harjoitus, oli toinen tärkeä kohta tässä kolmiossa. Nyt tietysti niin, mä nyt käsittelen tätä asiaa ihan puhtaasti kehonrakennusmielessä ja sitten siltä näkökohdalta, että meillä on kaveri, joka tarvitsee vielä lisää voimaa ja lihasmassaa, koska useimmat on vielä siinä vaiheessa kehonrakennuksessa. Sitten kun lihasmassaa alkaa olla riittävästi ja perusvoimat on riittävän korkeat, niin sitten se kehonrakennus muuttuu enemmän semmoiseksi hiomiseksi. Arnold Schwarzenegger on muun muassa sanonut, että ensin se on niin kuin kuvanveistäjän hommaa, että ensin luodaan se raaka kopio, se raaka runko. Ja sen jälkeen sitä aletaan sitten hiomaan niitä kulmia ja välejä ja sitten se menee niin kuin tarkemmaksi se työ lopussa. Mutta mä käsittelen nyt lähinnä niin kuin tältä näkökohdalta, että me ollaan rakentamassa sitä perusrunkoa vasta tässä harjoituksessa. Nyt menetelmiä on monenlaisia. Tällaisia harjoitusjakoja siis, ohjelmanjakoja. 3 kertaa viikossa harjoitus. Sitten seuraava 4 kertaa viikossa. Näkyykö tuolta mitään, mitä mä kirjoitan? Näkyykö? Mitä teet? Kaikki on terävä. Joo, hyvä. Sitten meillä on semmoinen kuin 6 kertaa viikossa harjoitus. Nämä on semmoisia yleisiä jakoja, kaikkein yleisimpiä, mitä käytetään kehonrakennusharjoituksessa. Sitten meillä on semmoinen ohjelma vielä kun 8 päivän kierto. Ja sitten on 8 päivän kierto jaettuna veto- ja työntöliikkeiden mukaan. Onko tämä hyvä, että mä käsittelen näin yksityiskohtaisesti näitä asioita, vai onko sitten, että vähemmän yksityiskohtaisesti?
näin on hyvä, joo. Hyvä. Ettei tuli liian pitkäveteiseksi, jos joo. Meillä voimanajat vedetään sitä. Mitä ne? Meillä voimanajat vedetään sitä. Vähän joo, siksi joo. Sitten joo, nämä oli ne yleisimmät harjoitusjaot. Voidaan tarkastella vähän erikseen näitä kaikkia jakoja. Okei, jos me harjoitellaan 3 kertaa viikossa, mä käsittelen sen ensin tuossa 3 kertaa viikossa ohjelman, niin silloin, jotta lihakset kasvaisi ja kehittyisi, niin on tärkeää, että se harjoitus toistuu riittävän useasti. Ja jos me harjoitellaan ainoastaan 3 kertaa viikossa, niin silloin on pakko harjoitella keho kaikki lihasryhmät yhdellä kertaa, koska muuten ei tule riittävästi harjoituksia viikossa lihasryhmää kohti, jotta se kunnolla kehittyisi. Että tällöin me harjoitellaan kaikki lihasryhmät kerrallaan. Nyt kumminkin niin yleensä ihmisellä on määrätty energiakapasiteetti, että sitä ei hirveän pitkään jaksa harjoitella, ainakaan tehokkaasti. Ja sen takia, jos me harjoitellaan kaikki lihasryhmät kerralla, niin silloin me joudutaan harjoittelemaan tavallaan niin monta lihasryhmää, että me ei voida yhtä lihasryhmää kohti yleensä käyttää silloin kun 1-2 eri harjoitusliikettä. Muuten sitten harjoituksesta tulee liian pitkä. Jos se harjoitus kestää yli 1,5 tuntia, niin helposti käy sillä tavalla, että ne loppupään liikkeet, mitä tehdään, niin niitä ei jakseta enää kunnolla tehdä. Silloin me jaksetaan jokainen lihasryhmä harjoitella kunnolla läpi. Et jos mä kirjoitan tähän semmoisen esimerkkiohjelman 3 kertaa, kirjoitanko semmoisen? Mä kirjoitan esimerkkiohjelman 3 kertaa viikossa harjoituksista. Valitaan siis 1-2 liikettä lihasryhmää kohti ja valitaan niin sanottuja perusliikkeitä. Otetaan esimerkiksi rintalihasten harjoitukseen valitaan penkkipunnerus, penkkipunnerus on liike, joka yleensä kehittää keskirintaa ja alarintaa jonkin verran levittää apuna siinä paljon. Ja yleensä kun harjoitellaan lihaksia, niin on tärkeää, että harjoitetaan niin kuin peräkkäin lähellä toisiaan olevia lihaksia. Sen takia, että nyt kun otetaan esimerkiksi harjoitellaan rintalihaksia, niin silloin kun selkälihakset liikkuu, niin ne niin kuin esilämmitetään siihen harjoitukseen, selkälihasharjoitukseen. Ja silloin niin on kaikki venähdysvaarat ja loukkaantumisvaarat hyvin paljon pienempiä. Ja sitten lihaksen kehityksen kannalta on hyvä, että sinne saadaan mahdollisimman paljon niin kuin verta tulemaan. Ja nyt kun harjoitellaan ensin rintalihakset, selkälihakset osittain vähän lämpiää, niin silloin sinne jo alkaa kerääntyä enemmän verta kuin normaalisti. Ja sitten kun harjoitellaan selkälihakset, niin sitten niihin saadaan verivirta tulemaan oikein voimakkaasti, että se auttaa niitä lihasten kehitystä. Koskaan ei saisi harjoitella sillä viisiin, että harjoitellaan esimerkiksi 1 sarja hauista ja sitten 1 sarja pohkeita ja taas 1 sarja hauista ja 1 sarja pohkeita edes takaisin, eli saisi niin kuin, siirtää sitä verta. Et tiedätte varmaan, kun harjoittelee tuntuu, että alkaa turpoa lihakset, niin se johtuu siitä, kun sinne pakkautuu verta. Laitetaan tuohon selkä. Ja selkälihaksissahan on selkärangan molemmin puolin on nämä selän ojentajalihakset. Ja sitten meillä on vielä nämä leveät selkälihakset, jotka tulee tänne kainaloiden alle ylös. Ja nyt olisi hyvä, kun valitaan 2 liikettä, että valitaan 1 liike, joka vahvistaa näitä selän ojentajalihaksia ja sitten 1 liike, joka vahvistaa näitä leveitä selkälihaksia.
Et sen takia mä kirjoittaisin tähän esimerkiksi maastanosto suorin jaloin. Ja sitten talja leveällä otteella. Tiedätte sitä liikkeen. Sitten selän jälkeen voidaan harjoitella olkapäät. Valitaan olkapäihin kanssa 2 liikettä. Valitaan semmoinen liike kuin niskan takaa punnerus. Se käy kyllä hyvin paljon käden ojentajalihaksenkin, mutta se käy ennen kaikkea olkapäälihakseen hyvin paljon. Olkapäälihashan on semmoinen lihas, joka se on kolmiosainen. Yksi tulee suoraan tähän eteen tällä viisiin. Yksi kiertää näin sivuttain ja yksi tulee tuonne taakse. Ja nyt jos halutaan olkapäälihakset oikein kovaksi ja kovan näköiseksi ja muuta, niin täytyisi kiinnittää huomioon näihin kaikkiin osiin. Niin silloin sillä tavalla valita nämä liikkeet. Nyt penkkipunnerusliike, se käy rintalihaksiin, mutta se käy myös aika paljon tähän olkapään etuosaan. Et sen takia mä en sitä tähän ohjelmaan laita, koska tämä ohjelma muuten tulisi liian pitkäksi. Siinä on jo tavallaan harjoiteltu jonkun verran tätä etuolkapäätä, niin sitä ei tarvitse tähän olkapäihin laittaa. Laittaa tuo niskan takaa punnerus, se käy tuohon sivuosaan, ja sitten laitetaan vipunosto sivulta, tämmöinen käsipainoilla, se käy myös siihen sivuosaan, ja samalla se käy jonkun verran näihin epäkäslihaksiin, näihin trapetsiuslihaksiin. Nämä 2 liikettä olkapäille. Sitten käsille, niin ihan tavallinen hauiskääntö kädet. Hauislihakselle niin ihan tavallinen hauiskääntö levytangolla. Ja sitten tämä on käden koukistajalihakselle ja sitten käden ojentajalihakselle sellainen liike kuin ranskalainen punnerusmaate. Nämä nimet on vähän hassuja, se johtuu siitä, kun nämä on kaikki englanninkielestä käännettyjä, niin ne on sen takia suomen kielelle tullut tämmöisiä. Tiedätte sitä liikkeen? Mä sanoisin, kun sen perusliikkeenä ottaa, niin se kannattaa ottaa pään taakse penkille. Pystyy käyttämään isompia painoja ja se on mun mielestä tärkeä silloin, kun perusliikkeenä ottaa taas niin perusohjelma, niin täällä on tarkoitus perusvoimaa ennen kaikkea lisätä. Ja yleensä aloittelijat aloittelee tämmöisellä 3 kertaa viikossa ohjelmalla. Sitä voi kyllä itsekin esimerkiksi kesäloman aikana hyvin treenaa tämmöisen ohjelman mukaan, jos ei niin paljon treenaa, niin pystyy itsekin ihan nyt tämmöisellä ohjelmalla pystyy treenaamaan ihan älyttömän tehokkaasti, jos todella treenaa kovaa, niin se ei siinä mielessä ole aloittelijan ohjelma, mutta aloittelija taas ei pysty harjoittelemaan niin paljon, eikä tuntu eikä kestävyys ole semmoinen, kun semmoinen, joka on tullut enemmän, niin sen takia aloittelijalle yleensä ei suositella kuin tämmöistä 3 kertaa viikossa ohjelmaa. Niin mä ottaisin penkin taakse tuonne pään taakse, pystyy käyttämään isompia painoja, samalla se vahvistaa noita lihasten kiinnityskohtia ja sitten jänteitä. Nyt moni, joka aloittaa treenauksen, niin lihakset saattaa hyvin nopeasti vahvistua, mutta nämä nivelet tulee helposti kipeäksi ja lihasten kiinnityskohdat tulee kipeäksi ja jänteet ei ole riittävän vahvat, niin voi tulla paljon tämmöistä harjoitussärkyä ja kipua. Sen takia tämmöiset liikkeet, jotka myös perusliikkeet, joilla harjoitellaan aika isolla painolla, niin ne on hyviä, koska se yleisvahvistaa samalla. Sitten ojentajille, niin se oli tämä ranskan punnerusmaate, tämä oli kädet. Sitten meillä on jalat vielä. Ihan tavallinen jalkakyykky tähän ohjelmaan. Niskan takana. Se on kaikkein paras jalkaliike. Siis silloin kun rakennetaan perusvoimat ja peruslihakset jalkoihin, niin se on varmasti kaikkein paras jalkaliike, mitä on olemassa.
Sitten ottaisi tuohon pohjeliikkeen. Pohkeet on, jos kehorakennusmielessä treenaa, niin ne on tärkeä treenaa, koska muuten niin tulee jalat vähän hassun näköiseksi, jos reidet kehittyy hirveästi ja pohkeet ei taas vastaavasti kehity. Niin pohjaliikkeeseen voi tehdä ihan sillä viisiin, että ottaa levytannon niskan päälle ja jonkun palikan tuohon varpaitten alle ja nousee varpaille ja laskeutuu alas, mutta nyt on kehitetty paljon semmoisia koneita, pohjekoneita. Onko täällä semmoista? Joo, tuolla joo. Niillä on kyllä paljon parempi harjoitella, ei ole mitään tasapainon vaikeuksia eikä tämmöisiä. Sitten jos mä laittaisin noin sarjat tässä nyt ensin täytyy tietysti jokaista liikettä, kun alkaa ottaa, niin täytyy lämmitellä hyvin. Siis että ottaa 1-3 semmoista lämmittelysarjaa pienemmällä painolla. Sen jälkeen niin valitsee painon, joka on noin 70-75% ykkösmaksimista. Et jos esimerkiksi ennätyspenkkipunnetuksessa on 100 kiloa, niin sen jälkeen niin valitsee semmoisen harjoituspainon, joka on 70-75% siitä. Se on 70 kiloa, 75 kiloa. Ja tekee sillä esimerkiksi 5 sarjaa ja 5-6 toistot. Sitten tuo vipunosto sivulta, niin siihen valitsee painon, joka on noin 55-60% ja sitten tekee 3 sarjaa ja 8-12 toistoa. Maastanosto suorin jaloin. Tämä on vielä hyvä tehdä tuollaisen pienen korokkeen päältä tämä suorin jaloin maastanosto, koska silloin noi selkälihakset todella joutuu kovaan työskentelyyn ja vahvistuu hyvin. Vaikka tämä nimi on suorin jaloin, niin siitä huolimatta kehottaisin tekemään tämän liikkeen sillä tavalla, että polvet olisi pikkusen auki, ettei ne olisi ihan lukossa ne polvet, vaan että polvet olisi pikkusen auki. Että toisin sanoen sivusta kun katsoo, niin pitää ne pikkusen koukussa tällä tavalla näin. Niin se ei käy ristiselän päälle niin pahasti ja kumminkin käy lihaksiin. Ja tähän mä laittaisin aika korkean toistomäärän tähän maastanosto suorialoon sen takia, että tämä on sellainen liike, että jos tässä jotain ykkösmaksimia vetää, niin varmasti loukkaantuu. Helposti käy tämmöisiä venähdyksiä ja muita. Että laittaisin tähän toistot 3 kertaa 10-15. Niin silloin nuo harjoituspainot on siellä 50% nurkilla maksimista ja silloin niin lihakset kehittyy ja vahvistuu, mutta ei ole loukkaantumisvaara läheskään niin suuri. Sitten talja leveällä otteella siihen laittaa 5 kertaa 6-18. Olkapäät, niskan takaa punnerus 4 kertaa 6-8. Vipunosto sivulta käsipainolla 3 kertaa 6-8. Ja sitten kädet hauiskääntö levytangolla 5 kertaa 6-8. Ranskalainen punnerus maaten. Siihen laitan vain 3 sarjaa tässä ohjelmassa, koska tässä on ojentajalihaksia ojentajalihaksia on harjoiteltu jo aika paljon tuossa. Penkkipunneruksessa tulee ojentajat kyseeseen, niskan takaa punneruksessa tulee ojentajat kyseeseen, että ne ei oikeastaan tarvitse enempää ja ei niitä jaksa varmaan tehokkaasti enempää harjoitellakaan. Sitten jalat, kyykky, 4 sarjaa ja 8-10 toistoa ja pohjeliike 6 sarjaa ja otetaan semmoinen 10-15 toistoa. Ja pohjeliikkeessäkin on hyvä, että tekee ensimmäisen sarjan jalkaterät suoraan, toisen sarjan jalkaterät ulospäin ja 3. sarjan jalkaterät sisäänpäin. Silloin se kehittää pohjelihasta joka kulmalta. Nyt kun tehdään jalkaterät ulospäin, niin silloin tuo liike käy pohjelihaksen sisäreunaan ja kun tehdään jalkaterät sisäänpäin,
sisäänpäin, niin se liike käy pohjelihaksen ulkoreunaan. Et tulee niin harjoiteltua joka kulmalta potket. Sitten tuo sarjojen välinen lepotauko, että siitä on paljon puhuttu. Nyt silloin kun meillä on harjoituspaino, joka on yli 70% maksimista, niin silloin tarvitaan 1,5–2 minuuttia sarjan välistä lepotaukoa. 1,5–2 minuuttia, kun on yli 70% painosta. Ja sitten kun harjoituspainot on alle 70%, niin yleensä semmoinen 45 sekuntia – 1 minuutti. Ja yleensä tämmöisellä painolla, joka on yli 70% maksimista, niin sillä jaksetaan suorittaa tämmöisiä 5–6 toistoja. Et toi jos nyt esimerkiksi semmoista perusohjelmasta 3 kertaa viikossa, ja esimerkiksi aloittelijan sopii hyvin aloittaa tämmöisestä ohjelmasta. Tai sitten mä voisin itsekin harjoitella tämmöisellä ohjelmassa sanotaan kesällä, kun jostain syystä ei tee harjoitella paljon, niin 3 kertaa viikossa niin treenaa tämmöisen ohjelman mukaan, kun vetää sen kovaa ja tehokkaasti, niin siinä on varmaan teho siinä ohjelmassa. Ja kunto pysyy, sillä meikäläinen ei ehkä pystyisi kuntoa nostaa, mutta kunto pysyy varmasti. Sitten on näitä ohjelmia on kehitetty eteenpäin 4 kertaa viikossa. Nyt mä sanoin tuossa alussa, että harjoituksen täytyy olla riittävän usein toistuvaa, että se kehittää. Ja yleensä 2 kertaa viikossa, jos treenaa, niin silloin jos on vain 2 harjoitusta viikossa, niin silloin ei oikein kehitty. Että tietysti joku, joka ei ole koskaan treenannut, niin se kehittyy vähäsen, mutta sitten niinku todellisia tuloksia ei semmoisella ohjelmalla kyllä saa. Ja nyt tämä 3 kertaa viikossa ohjelma, niin tämähän oli ohjelma, jossa harjoiteltiin kaikki kehon lihasryhmät läpi kerrallaan. Ja nyt me voidaan kuvitella, että meillä on joku määrätty energiamäärä, tai ei sitä tarvitse kuvitellakaan, kun se on niin, että sanotaan nyt, että jaksetaan 1,5 tuntia todella kovaa treenaa ja heilu salilla, niin silloin kaikki mikä, kun me joudutaan, sanotaan että meillä on ihan tämmöinen esimerkki, että meillä on 1200 kilokaloria käytettävänä energiaa tähän harjoitukseen. Nyt se 1200 kilokaloria joudutaan jakamaan rinta, selkä, olkapäät, kädet, jalat, 1, 2, 3, 4, 5 eri lihasryhmän kesken. Et meillä tulee niin kuin silloin tulee 240 kilokaloria per 1 lihasryhmä tulee energiaa käytettäväksi. Niin nyt kun kunto nousee määrättyyn pisteeseen, niin sanotaan, ei enää kehitykään tämmöisellä harjoituksella, vaan pitäisi harjoitella yhtä lihasryhmää vähän enemmän. Ja silloin on tullut tämmöisiä 4 kertaa viikossa ohjelmia kuvan mukaan. Ja tässä 4 kertaa viikossa ohjelmassa on se etu, että tässä me pystytään jakamaan lihasryhmät. Harjoitellaan puolet kehon lihasryhmistä yhtenä päivänä ja toinen puoli toisena päivänä. Niin silloin me voidaan käyttää paljon enemmän energiaa yhtä lihasryhmää kohti. Että tässä me harjoiteltiin 1,5 tuntia 5 lihasryhmää, niin nyt me voidaan harjoitellakin 1,5 tuntia niin esimerkiksi 2 tai 3 lihasryhmää, niin jaksetaan niin pommittaa niin lihasryhmiä paljon tehokkaammin. Ja tämmöinen on hyvin paljon käytetty jako, että maanantaina, torstaina esimerkiksi otetaan rinta, selkä, olkapää ja sitten tiistaina ja perjantaina harjoitellaan jalat, vatsa, sitten pidetään 5–10 minuuttia taukoa ja sen jälkeen harjoitellaan kädet. Niin tässä ohjelmassa tulee paljon enemmän yhtä lihasryhmää kohti energiaa ja jaksetaan harjoitella paljon kovempaa nuo lihakset.
Ja sitten niin tässä on vielä hyvin tärkeä, jos pystyy noudattaa sitä, tässä niin kuin näette on maanantai, tiistai harjoitusta, tulee 2 harjoitusta, keskiviikko on lepopäivä, torstai, perjantaina tulee harjoitusta, tulee taas 2 harjoitusta, sitten meillä onkin jo 4 harjoitusta ja viikko alkaa olla aika lopuillaan, niin sitten on lauantai ja sunnuntai lepopäivä, niin silloin nämä harjoitukset yleensä jaksaa vetää kovaa ja tehokkaasti läpi. Et tulee sellainen rytmi, 2 harjoitusta, 1 lepoa, 2 harjoitusta, 2 lepoa ja sitten alkaa taas maanantaista uudestaan. Että nämä on ihan systemaattisia nämä ohjelmat kyllä, vaikka niin aluksi ehkä niin kuin tuu ajatelleeksi, mutta niissä on ihan määrätyt tarkoitukset, että minkä takia ne tehdään tällä viisiin. Kirjoitatko minä esimerkkiohjelman tästä vai tarviiko? Tai haluatteko? Se ei ole olemassa lenkillä ollenkaan tai mitään muuta. Joo, mä sanoisin näin, että olisi hirveän hyvä, että kävisi 1–2 viikossa ainakin lenkillä. Kävisi semmoisen 3–5 kilometrin lenkin, ettei juoksisi enempää, koska muuten sitä seuraavan päivän painoharjoitus on sitten helposti kärsii, että sitä ei jaksa kunnolla treenaa sit seuraavan päivän, jos vetää liian kova lenki. Mutta juoksee oikeastaan, nyt ei ole tarkoitus, että meistä tulee juoksijoita, vaan tarkoitus on, että tulee hyviä kehorakentajia. Ja silloin on tärkeää, että hapenottokyky on riittävän kova, että jaksaa harjoitella riittävän kovaa painoilla. Nyt tietysti jos se hapenottokyky viedään ihan yli, niin silloin meistä tulee taas kestävyysmatkajuoksijoita. Se ei niin se on yhteen, mutta kun on hyvä yleiskunto, niin silloin jaksaa treenaa paljon kovempaa. Että kyllä suosittelisin, että kaikkien, jotka kehorakennusta treenaa, niin alusta saakka niin tulisi kiinnittää huomiota yleiskuntoon. Moni tekee sen virheen, ettei kiinnitä huomiota yleiskuntoon. Se on hirveän tärkeä se yleiskunto. Se on joka suhteessa tärkeä ja tarkoitus on, että sitä olisi terve ja hyvässä kunnossa, niin jos ei sydänlihas ole kunnossa, niin ei silloin voi mieskään olla kunnossa. Et se hapenottokykyhän se ei riipu keuhkoista, vaan se riippuu sydänlihaksesta. Tiedättekö tämän? Se on ihan lyhyesti sanoa, että nimittäin sydänhän pumppaa verta keuhkojen läpi. Ja mitä enemmän sydän jaksaa pumppaa verta keuhkojen läpi, niin sen enemmän hapettunutta verta meillä virtaa kudoksiin. Ja hapenottokyky ei riipu keuhkojen tilavuudesta, vaan sydänlihaksen voimasta, kuinka paljon se yhdellä sykäyksellä lyö verta keuhkojen tai lyö verta hapettumaan keuhkoihin. Ja tuommoinen hyvä juttu olisi, että sanotaan itseltäänkin testasi, että lepopulssi täytyisi olla kyllä 6–70 välillä. Että jos se on yli sen 70 lepopulssi, niin sitten olisi kyllä syytä tehdä jotain, että se yleiskuntokin nousisi. Mä laitan tästä semmoisen esimerkkiohjelman tästä 4 kertaa viikossa. Otetaan maanantaina, torstaina penkkipunnerus. Tämä penkkipunnerushan kävi rintalihaksen alaosaan ja keskiosaan ja se käy kyllä ojentajalihaksiinkin ja se käy etuolkapäähän. Se on hirveän monipuolinen ja jonkin verran laajentaakin rintakehää, mutta se on etupäässä tarkoitettu niin kuin rintalihaksen ala- ja keskiosaa varten. Sitten vinopenkkipunnerus levytannolla. Tämä on tarkoitettu puhtaasti niin kuin rintalihaksen yläosaan. Ja sitten otetaan tuommoinen rintakehän kohottava liike kuin suorin käsin pullover. Se on semmoinen yliveto käsipainolla, suorin käsin pullover. Tiedättekö liikkeen? Se on penkillä maataan selällään tällä viisi ja käsipaino otetaan tähän väliin ja sitten syvä sisäänhengitys ja se lasketaan tänne niin pitkälle alas kuin saadaan ja sitten se vedetään ylös tähän uudestaan. Se kohottaa hirveästi rintakehää samalla kun tehdään syvä sisäänhengitys, että se on rintakehää laajentava liike erittäin hyvä. Kuinka kauan se lasketaan? Sitten kun se vetää ylös, niin vetää sen
ei ihan kohti suoraan tuohon, vaan jättää sen aavistuksen verran taaksepäin, että säilyy semmoinen jatkuva jännitys lihaksella. Nyt puhutaan semmoista kuin jatkuva jännitysperiaate tässä harjoituksessa, ja toisessa liikkeessä sitä jatkuva jännitysperiaatetta on hyvä käyttää. Ja just tämä suorikäsin pulveri esimerkiksi on semmoinen liike, että siinä on hyvä käyttää sitä jatkuva jännitysperiaatetta. Ja silloin se on hyvä, että sitä ei puhuta ihan tähän, vaan jättää se aavistuksen verran tuohon, niin säilyy semmoinen pieni jännitys tuossa rintalihaksilla. Voiko sama liikkeen tehdä taljalla? Onko se ote pidempään? Mikä? Siis taljalla voiko se sama? Kuule jos sä saat vaan penkin tuohon, niin jos sulla on rissa lattiassa, tarkoitatko sä niin just joo, niin silloin sä voit ottaa sen kyllä taljalla. Mutta se saattaa olla, että sä et saa sitä tarpeeksi alas taljalla. Kato, kun se vetää vähän tuonne takaviistoon tuonne, niin se voi olla, että se ei niin mene tarpeeksi alas. Mä luulen kyllä, että se olisi käsipainolla paremmin tehdä se liike. Sitten on kyllä tämmöisiä koneita, joilla pystyy tekemään hyvinkin pitkä liikkeen, mutta mä oon koettanut näitä käsipainolla saa mun mielestä kaikkein parhaiten tehtyä tuon liikkeen. Että ottaa sen käsipainon tällä viisiin vielä tähän väliin, että ei pidä näin, vaan ottaa sen tällä viisiin tästä. Me voidaan lopuksi ihan vaikka katsoa jotain liikkeitä ihan, että mitä niitä tehdään. Joo, nyt tähän tuli jo 3 eri liikettä, kun tuossa edellisessä ohjelmassa oli vain 2 liikettä rintalihaksille, että nyt kun meillä on enemmän energiaa käytettävissä tähän harjoitukseen, niin voidaan lisätä 1 liike siihen. Mutta yleensä kun rakennetaan perusmassaa ja perusvoimaa, niin silloin ei kannata enempää ottaa kuin nämä 3 liikettä, koska tässä on keski- ja alarinta ja ylärinta ja tuossa on itse rintakehä, niin kun ne tehokkaasti harjoittelee nämä 3 liikettä, niin ei yhtään enempää tarvitse siihen. Et kaikki mitä ottaa enemmän tähän, niin se tekee sen, että se pikajuoksu muuttuu maratoniksikin, niin se on ihan sama, että voimaharjoitus ja lihasta kehittävä harjoitus muuttuu kestävyysharjoitukseksi, että sitten ei ole mitään hyötyä. Sitten otetaan selkä tuohon, otetaan siihen se maastanosto edelleen, suorin jaloin. Sitten otetaan semmoinen kuin 1 käden kulmasoutu käsipainolla. Sitten otetaan talja leveällä otteella. Tähän tuli nyt 1 liike lisää kans tähän selkäharjoitukseen. Ja tässä on itse asiassa tämä maaston suorialoin, niin selän ojentajalihakset 1 käden kulmasoutu käsipainolla. Se käy keskiselkään, se käy leveän selkälihaksen keskiosaan, yläosaan ja myös sinne keskemmälle selkärantaan, sen selkärannan viereen. Se antaa paksuutta noille leveille selkälihaksille. Sitten tämä talja leveällä otteella, se käy hyvin puhtaasti ihan näiden leveiden selkälihasten ihan yläosaan sinne kainaloiden alle just. Että tässä on valittu nämä 3 liikettä niin, että tulisi mahdollisimman täyspainoisesti selkä harjoiteltuu mahdollisimman vähillä liikkeillä. Sitten olkapää, otetaan siihen edelleen se niskan takaa punnerus, levytangolla. Tämä on sen takia niskan takaa, että jos sen tekee edestä, niin silloin se käy tähän olkapään etuosaan. Mutta kun se tekee niskan takaa, niin silloin se käy tuohon keskiosaan. Se käy kyllä etuosaankin, mutta se käy keskiosaan paljon enemmän. Sitten otetaan tämmöinen kuin kohautus. Tämän voi tehdä käsipainoilla. Se on epäkäsihaksi trapetseja varten. Tämmöinen käsipaino käteen ja tämmöinen pyöritys. Sitä voi kohottaa ylös ja vähän pyörittää. Sitten vipunosto sivulta. Se on tähän keskiosaan ja sitten käy jonkun verran myös trapetseja. Ja sarjat voi olla edelleen penkkipunnerus 5 kertaa.
5-6, vinopenkkipunnerus 3 kertaa 6-8, suorinkäsin pullover 3 kertaa 10-12 vaikka. Maastonosto suorijaloin 3 kertaa 10-15, yhden käden kulmasolku käsipainolla 3 kertaa 6-8, talja leveällä otteella 3 kertaa 6-8. Niskan takaa punnerus 4 kertaa 6-8, kohautus käsipainolla 3 kertaa 8-12, vipunosto sivulta 3 kertaa 8-10 esimerkiksi näin. Nyt moni on kysynyt näissä ohjelmissa, että kuinka monta toistoa kannattaa ottaa. Yleensä se, että kun pyritään perusmassaan rakentaa ja voimaa, niin silloin se harjoituspaino pitäisi olla 70% maksimista ja toistot on silloin 5-6. Ja sitten siihen on hyvä ottaa myös 1 tai 2 liike, joka tekee vähän lyhyemmällä lepotauolla sarjojen välissä, jossa toistot on 6-12 tai 8-12. Ja se ei ole niin tarkkaa se toistomäärä, vaan se tällä välillä pyörii se toistomäärä. Ja nyt, jotta lihakset kasvaisi ja vahvistuisi, niin se harjoituksen täytyy olla nousujohteista. Ja silloin sen takia on hyvin tärkeää, että jokaisesta harjoituksesta pitäisi päiväkirjaa. Muistaisi nämä sarjat, esimerkiksi tässä tehdään vinopenkkipunnerusta tänään vaikka maanantaina, niin otetaan saadaan 3 kutosen sarjaa läpi 70 kilolla. Sitten torstaina saadaan ensimmäisellä jo 17 läpi ja toisilla 16. Sitten muutaman viikon kuluttua saadaankin kaikilla sarjoilla jo 18 läpi. Niin sitten kohotetaan heti sitä harjoituspainoa vähän niin, että ne toistot taas osuu, näiden 3 sarjan toistot osuu tähän 6-8 välille. Et se on ei kannata enää tästä 8 kohottaa niitä toistoja tässä liikkeessä, koska sitten se menee jo helposti kuluttavalle puolelle, sillä ei enää pystytä lihasmassaa eikä voimaa lisäämään, koska prosentuaalisesti harjoituspaino tulee niin pieneksi jo. Sitten on tiistai ja perjantai. Jalat, otetaan siihen kyykky. Sitten semmoinen liike kuin häkkyykky, onko se tuttu kenelle? Onko teillä häkkyykkykonetta? Joo. Se voi tehdä levytangollakin se häkkyykky. Sitten jalkahauisliike. Tämä on jalan koukistus. Se on, nyt reidessä on reiden ojentajalihakset ja jalan koukistajalihakset. Että tämä on tuonne reiden takapuolelle. Sitten pohjeliike tuohon vielä. Nyt me voidaan harjoitella jo enemmän jalkoja, koska meillä on enemmän energiaa käytössä yhtä lihasryhmää kohtaan. Tässä esimerkiksi kyykky otetaan 4 kertaa 8-10, häkkyykky otetaan 3 kertaa 8-12, jalkahauvista 4 kertaa 8-12 ja pohjaliikettä 6 kertaa 10-15. Sitten otetaan vatsa tähän väliin. Nyt voidaan esimerkiksi tehdä sellainen supersetti. Tiedätkö mitä supersetti tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että jos ei kaikki tiedä, että otetaan 1 liike ensin ja sitten heti perään ilman lepotaukoa otetaan toinen liike ja sen jälkeen pidetään vasta lepotauko. Tämä on 1 supersetti. 1 supersarja. Tuo set on englantia, se tarkoittaa sarja. Otetaan tavallinen vatsaliike tähän. Tällä tavallisella vatsaliikkeellä me tarkoitan sitä sit-up-liikettä, joka tehdään vatsalaudalla niin, että pää on alaspäin. Ja sitten
sitten otetaan jalkanostot tuohon toiseksi liikkeeksi. Se voidaan tehdä myös vatsalaudalla siten, että jalat on taas alaspäin. Nyt nämä kaksi liikettä on valittu sen takia tähän, että ne käy vatsan eri osiin, että tämä vatsaliike pää alaspäin niin käy niin kuin keskivatsasta tähän ylävatsaan hyvin voimakkaasti ja sitten tuo jalkanostot käy niin kuin alavatsasta keskivatsaan, että tulee niin kuin vatsalihakset koko pituudelta harjoiteltu. Nyt nämä liikkeet esimerkiksi tehdään 3 sarjaa, 3 supersettiä ja nyt voidaan käyttää myös lisäpainoa, jos tarvitaan alussa. Jos tuntuu, että vatsalihakset on liian pienet ja että vatsalihasten kokoa täytyisi kasvattaa, niin silloin se voi tehdä lisäpainollakin. Mutta sitten taas kehonrakennuksessa niin on tärkeää, että vyötärö olisi mahdollisimman hoikka, että jos ne vatsalihakset kasvaa liian isoksi, niin sitten ei ainakaan kehonrakennuskisoissa pärjää. Tehdään sitä nyt vaikka ilman lisäpainoa ja sitähän voi sitä laudan jyrkkyyttä säätää tällä viisi, että miten vatsalihakset kehittyy, niin aloittaa semmoiselta 45 asteen kulmalta ja tekee vaikka 3 kertaa 10 ja pikkuhiljaa nostaa ne toistot 30. Ja sitten jalkanostot niin tekee esimerkiksi 10 aloittaa ja 30. Sitten jos tuntuu, että tuo 30kin menee jo ihan kevyesti ja haluaa nimenomaan vahvistaa vatsalihaksia, niin silloin kannattaa ottaa pieni lisäpaino, joka ottaa tuonne pitää niskan takana sitä, kun tekee liikettä. Sitten kädet. Tässä on hyvä pitää nyt kun mä puhuin tuossa alussa, että jos harjoittelee hauista, niin ei kannata heti harjoitella pohkeita, koska muuten ja taas hauista ja pohkeet, niin silloin se verivirta niin kun siirtyy jatkuvasti lihaksista toisiin, niin sen takia tässä on hyvä pitää pieni tauko, koska nyt tavallaan on reisissä ja alavatsassa hyvin paljon verta ja jos aletaan treenaa käsiä välittömästi tämän jälkeen, niin ensinnäkin sitä on yleensä jalkatreenauksen jälkeen pikkusen väsynyt. Ja toiseksi niin on verimäärä on hyvin paljon keskittynyt just jalkoihin ja vatsan seutuun. Ja ne pari ensimmäistä käsisarjaa niin olisi niinku tavallaan hukkasarjoja ja menisi niinku tyhjiksi ennen kuin se veri pystytään siirtämään tänne käsiin. Niin sen takia tässä kannattaa pitää 5-10 minuutin tauko ennen kuin alkaa treenaa käsiä. Et vähän palautuu ja että se pakkautunut veri reisistä ja vatsasta niin tasoittuu niin kuin ympäri kehoa. Sitten kun alkaa käsiä treenaamaan, niin se on paremmin siellä käsissä. Hauikselle niin otetaan hauiskääntö levytangolla. Sitten voidaan ottaa toinen liike, semmoinen keskitetty hauiskääntö käsipainolla. Tiedätte nämä liikkeet, sanotaan jos on ihan tuntemattomia liikkeitä, niin kuin nämä suomalaiset nimetkin voi olla semmosia, kun tämä on concentration dumbbell curl, tämä tulee englannista, tämä, niin se on käännössä concentration on keskitetty ja se tulee siitä. Neljä sarjaa ja 6-18 ja keskitetty hauiskääntö käsipainolla niin 3 sarjaa ja toistot siinä 8-10. Oikeastaan enempää ei tarvii hauista treenatakaan. Kun nuo sarjat vetää kovaa ja tehokkaasti, niin varmaan tuntuu hauiksessa. Sitten ojentajille niin hirveän hyvä liike on perusvoiman lisääminen. Se on nojapuupunnennus. Se on dippi. Ja tätä voi tehdä 4 kertaa 6-8. Ja sitten jos toi 18 alkaa olla jo ihan kevyttä, niin sitten voi laittaa vyön tuohon noin ja
pienen lisäpainon, niin sitten se ei ole enää kevyttä. Että sitä painoa voi sitä mukaan lisätä, kun voimat kasvaa. Että sitten kun siellä 100 kiloa roikkuu tuo jaloissa, niin sitten on hyvä. Ranskalainen punnerus maate. Kolme kertaa 8-10. Noin riittää ojentajille. Sitten on vielä kyynärvarsi on hyvä harjoitella, kun tässä niin energia tietysti kyynärvarsi kehittyy, kun haulistakin kääntää, niin kehittyy, mutta sitä voi harjoitella myös erikseen, että on semmoisia liikkeitä kuin hauliskääntö levytangolla myötäotteella ja sitten on tämmöinen ranneliike levytangolla, että ne kaikki liikkeet käy hyvin just tuohon kyynärvarteen. Vetää tuonne supersarjaan. Sen voi vetää just tarvitsetko sä käsiä tässä? Joo, ei, nyt ei kannata vetää supersarjana tätä enää, ottaa hauliskääntö käsipainolla ja sitten kun on tehnyt taas kaikki kolmesarjan, sitten siirtyy niin tuohon dippiin. Että tässä mä niin suosittelen sitä, että ettei ottaisi supersarjana. Sitä voi ottaa myös supersarjana, mutta silloin täytyisi niin ottaa haulisojentaja, ottaisi esimerkiksi hauliskääntö levytangolla ja dippi heti perään ja sitten ottaisi ne niin superina ja sitten keskitetty hauliskääntö ja ranskalainen punnerus superina. Mutta tässä esimerkiksi niin toi dippi tuossa hauliskäännön kanssa levytangossa, niin siitä tulisi kaksi niin raskasta liikettä, että ei ole hyvä tehdä superina, koska yleiskunto tahtoo pettyä. Ei tahdo jaksaa kahta niin raskasta liikettä tehdä peräkkäin ja oikein tehokkaasti. Haluatko sä juomista? Joo. Mä teen tämän ohjelman vaikka loppuun, niin mä ajattelin, voisi pitää pienen tauon sitten vaikka jos kyynärvarsille mä jatkan edelleen sitä 4 kertaa viikossa ohjelmaa, että sille tehdään nyt supersarja sitten kyynärvarsille. Hauliskääntö myötäotteella, levytangolla. Sitten ranneliike levytangolla. Se on ristipyöli, rannekoukistus niin kuin. Se otetaan 3 supersarjaa. Ensin tehdään levytangolla näin päin 8-12 hauiskääntöä. Sitten heti perään otetaan ranneliike. Se on aika hyvä. Mä oon itse tehnyt paljon sillä tavalla, että mä otan ensin suoraan tällä, niin sitten mä otan siinä samalla tangolla heti perään tässä näin. Mä menen kyykkyyn ja otan tässä niinku polvien päällä. Ja sit ei tarvii niinku vaihtaa tankoa siinä. Saa lyhyessä ajassa otettua tehokkaasti. Tää oli nyt se 4 kertaa viikossa ohjelma sitten. Katsotaanko me vielä 6 kertaa viikossa ohjelma vai pidetäänkö pieni tauko välillä? Jos jaksatte, niin katsotaan äkkiä se 6 kertaa viikossa ohjelma. Nyt tuossa 4 kertaa viikossa ohjelmassa, niin siinähän tuli harjoiteltua lihasryhmät niin kuin 2 kertaa viikossa läpi. Et jos katsotaan, niin tässä oli maanantaina ja torstaina rinta, selkä ja olkapää. Ja tiistaina ja perjantaina jalat, vatsa ja kädet. Et tässä tuli niin kuin jokainen lihasryhmä harjoiteltua 2 kertaa viikossa läpi. Nyt tämä 6 kertaa viikossa ohjelma, niin tämä on sen takia kehitetty, että voitaisiin vieläkin enemmän energiaa käyttää yhtä lihasryhmää kohti ja voitaisiin harjoitella sen yksi lihasryhmän tehokkaammin. Mutta sitten tätä 6 kertaa viikossa ohjelmaa käytetään myös silloin, kun valmistaudutaan esimerkiksi johonkin kehonrakennuskilpailuun. Ja silloin
yleensä harjoitellaan sama ohjelma 3 kertaa viikossa. Et silloin tässä harjoiteltiin sama ohjelma 2 kertaa viikossa. Niin tässä kun 6 kertaa viikossa treenataan kilpailuihin ja harjoitellaan 3 kertaa viikossa sama ohjelma, mutta se on oikeastaan vain silloin kyseessä, kun valmistaudutaan jokin kilpailuun ja tarkoitus polttaa kaikki ylimääräinen rasva pois elimistöstä ja silloin se ei käy silloin, kun on tarkoitus kehittää lisää lihasmassaa ja voimaa, koska siinä menee helposti ylikuntoon ei jaksa niin isolla romulla harjoitella ja energiaa palaa jo niin paljon, ettei kasvulle jää mitään varaa. Siis tätä 6 kertaa viikossa niin me pystyttiin jakamaan se 2 tavalla. Yksi tapa oli, että harjoitellaan 2 kertaa viikossa lihasryhmä. Ja toinen tapa oli, että harjoitellaan 3 kertaa viikossa lihasryhmä. Nyt tämä 3 kertaa viikossa lihasryhmä, niin tätä en suosittelisi muuta kuin silloin, kun todella treenataan vaan johonkin, esimerkiksi kehorakennuskilpailu. Se on niin kuin kilpailuohjelma toi. Se ei ole silloin, kun voimaa ja massaa kerätään, niin silloin tämä on parempi. Mä laitan esimerkin tästä ykköstapauksesta tähän. Maanantaina ja torstaina rinta ja selkä. Tiistaina ja perjantaina olkapäät ja kädet. Ja sitten keskiviikkona ja lauantaina jalat ja vatsa. Tähän voisi kirjoittaa kyllä tämmöisen ohjelmankin, ihan niin kuin tuossa 4 kertaa viikossa ohjelma, mutta mä luulen, että se on ehkä turha tässä nyt kirjoittaa. Me menee niin hirveän paljon aikaa siinä. Se ohjelma olisi muuten ihan samanlainen kuin tämä 4 kertaa viikossa ohjelma, mutta niin siinä voisi esimerkiksi ottaa muutaman sarjan enemmän, esimerkiksi vinopenkkipunnerusta 1 sarja enemmän ja suorikäsipulloveri ehkä 1 sarja enemmän. Ja sitten siinä voisi mahdollisesti yhden liikkeen vielä lisätä, mutta ei ainakaan enempää liikkeitä kannata lisätä, koska ei nämä rintalihaksetkaan jaksa niin paljon harjoitella tehokkaasti, että kyllä 3-4 liikettä on ihan maksimi siihen. Ja sama periaate siis kaikki, että selkäänkin, niin ei oikeastaan liikkeitä tarvitsisi lisätä. Lisäisi tuohon maastonostoon ei kannattaisi, mutta tuohon yhden käden kulmasoppuun joku 4-5 sarjaa ja tuohon talja leveällä otteella niin 4-5 sarjaa korkeita, niin silloin tulisi se yksi lihasryhmä harjoiteltua vielä tehokkaammin, kun harjoitellaan 6 kertaa viikossa. Ja olkapäille, niin siihen voisi esimerkiksi laittaa olkapäille semmoisen liikkeen lisää kuin vipunnosto kulmassa. Se vipunnosto kulmassa käsipainoilla, niin se käy just kun tämä olkapään lihas oli kolmiosainen, yksi tuli eteen, yksi keskelle ja yksi taakse, niin se vipunnosto kulmassa, niin se käy siihen takaosaan. Se on tehty ihan sillä viisi, että ylävartalo on tämmöisessä vähän yli 90 asteen kulmassa, tällä viisi käsipainoilla. Niin se käy just tähän takaosaan hyvin. Et sen voisi niinku lisätä siihen sitten. Sitten niin mennään näin. Tuli kai tää selväksi silloin, että mennään seuraavaan jatkoon, semmoinen 8 päivän kierto. Tässä harjoitellaan, tässä ei ole säännöllistä viikkorytmiä, tässä harjoituspäivät aina siirtyy.
ykköspäivä niin harjoitellaan esimerkiksi maanantai. Harjoitellaan rinta ja selkä. Kakkospäivä tiistai harjoitellaan jalat ja vatsa. Kolmospäivä keskiviikko harjoitellaan olkapäät ja kädet. Ja sitten neljäs päivä torstai on lepoa. Ja sitten viides päivä niin on perjantai, niin se on sama kuin maanantain ohjelma. Tässä on se etu, että tulee hyvä palautuminen lihaksille. Nyt tuossa 4 päivää, niin tästä tulee hyvä palautuminen lihaksille. Harjoitellaan rinta- ja selkälihakset, yläkropan lihakset maanantaina, tiistaina ne lepää, silloin harjoitellaan jalat ja vatsa. Sitten keskiviikkona niin pystytään harjoittelemaan taas erittäin kovaa olkapäät ja kädet, kun yläkropan lihakset on levännyt tiistaina. Ja sitten harjoitellaan, niin sitten torstaina on taas lepopäivä ja sitten maanantaina se alkaa uudestaan rinta ja selkä. Siis perjantaina alkaa uudestaan rinta ja selkä. Silloin pystytään taas harjoittelemaan rinta ja selkä kovaa, kun edellinen päivä levättiin. Että tämmöisellä 8 päivän kiertojaolla niin saadaan erittäin hyvä palautuminen lihaksiin. Pystyy yleensä harjoittelemaan erittäin suurilla painoilla ja erittäin tehokkaasti tällä 8 päivän kiertosysteemillä. Meidän salilla on muutamia nuoria kavereita treenannut paljon tällä 8 päivän kierrolla ja ne on kehittynyt hirveän hyvin voimista ja lihasmassassa. Et kannattaa kokeilla tätä jakoa, ketä on treenannut 2-3 vuotta muuten, niin voi hyvin ottaa tämmöisen jakosysteemin käyttöön. Ja tässäkin ohjelmassa niin nuo liikkeet, niin ne ei oikeastaan poikkea yhtään tästä 4 kertaa viikossa ohjelmasta muuten. Tässä on esimerkiksi tässä voidaan harjoitella ihan sama, siis tämä ohjelma, tämä 4 kertaa viikossa, ihan samanlainen ohjelma voidaan tehdä kun tässä maanantaina esimerkiksi oli tämä rinta, niin voidaan tämän 8 päivän kierrolla niin ihan samat harjoitusliikkeet käyttää. Siinä on vaan se etu, että saadaan mahtava palautuminen aikaiseksi siinä. Sitten tämä 8 päivän kierto niin on vieläkin jaettu veto- ja työntöliikkeiden mukaan. Että jos halutaan vielä parempi palautuminen aikaiseksi ja silti riittävän usein harjoitus viikossa, niin se voidaan jakaa vielä semmoisen työntö- ja vetoliikkeiden mukaan, että silloin se näyttäisi tämmöiseltä. Ykkösohjelma maanantaina, rinta, olkapäät, ja ojentajat. Sitten kakkospäivä, tiistai, jalat, vatsa, kolmospäivä, keskiviikko, selkä ja hauis. Ja 4. päivä torstai, lepo. Sitten 5. päivä alkaa uudestaan tuo rinta. Se on sama kuin maanantaina. Et jos nyt katsotaan tässä rintaliikkeessä, kaikki on yleensä työntöliikkeitä. Sitten olkapääliikkeessä kaikki on työntöliikkeitä vipunnostut tavalla. Ja ojentajaliikkeet, niin ne käy ojentajia. Sitten tiistaina on jalat ja vatsa, keskiviikkona selkä ja hauis. Yleensä kaikki selkäliikkeet on vetoliikkeitä, ja niin kuin hauis, ne käy näihin hauiksen käy ja muuhun. Tässä on niin kuin pyritty siihen, että tulee mahdollisimman hyvä palautuminen näille lihasryhmille aina ennen seuraavaa harjoitusta.
kaikkein yleisimmät, mitä me käytiin läpi tuossa. Ja sitten lepoakin me käytiin läpi tuossa, että lepo on erittäin tärkeä, koska jos niinku liikaa harjoittelee, niin lihas ei palaudu ja silloin ei pysty intensiivisesti seuraavaa harjoitusta suorittamaan läpi. Että sen takia niin on näitä jakoja, että on 8 päivän kierto, että tulee hyvät palautukset ja muut, että se oli myös tärkeää tämä lepo. Ravintoa me ei ole käsitelty yhtään. Käsitellään ravintoa nyt vähän. Niin kuin mä mainitsin tämmöisestä kirjasta, tämä kivennäisaineiden ja vitamiinien merkityksestä, niin tämä on hirveän hyvä kirja ja kyllä mä suosittelen, että kaikki, jotka treenaa kehorakennusta ja on kiinnostunut, niin kannattaisi ehdottomasti hankkia tämä kirja. Tästä on tällä hetkellä painos loppu, mutta ei tästä joskus tule uutta painosta. Sitten on yksi semmoinen kirja taas kuin Urheilu ja ravinto on aika hyvä. Mutta tämä nyt on kyllä paras, mitä mä oon suomenkielisiä tähän mennessä lukenut. Ravinto meillä oli valkuaisaineet, hiilihydraatit ja rasvat. Sitten meillä on vitamiinit, kivennäisaineet. Sitten mä lisään tänne vielä ne entsyymit, mistä oli puhetta tuolla. Nyt elimistöhän tarvitsee ravintoa sen takia, että me tarvitaan polttoainetta ihan samalla tavalla kuin auto tarvitsee bensaa, että se kulkee eteenpäin. Sitten me tarvitaan rakennusainetta, mistä me rakennetaan. Ihmiselimistöhän on koostunut soluista, kaikki lihakset, kaikki koko elimistö on koostunut soluista. Me tarvitaan rakennusainetta, jolla me näitä soluja rakennetaan. Ja sitten rasvaa tarvitaan myös jonkun verran. Sitä elimistö tarvitsee energiaa varten sekä myös tämmöisenä suoja-aineena. Sitten rasvaa tarvitaan sen takia myös jonkun verran, että rasvaliukoisia vitamiineja pystyy elimistö hyväksi käyttämään. Kaikki elimistöhän polttaa ravintoa energiaksi, että normaalisti hiilihydraatit on energiaravintoa. Se on kaikkein parasta energiaravintoa, hiilihydraatit. Elimistö solussa vapauttaa, solu toimii, energia vapautuu solussa hiilihydraateista. Muutetaan ensin sokeriksi ja sitten tästä vapautuu energiaa soluissa kaikkein tehokkaimmin. Rasvaa elimistö pystyy myös käyttämään energiaksi. Ja sitten rasva on suoja-aine myös elimistölle. Valkuaisaineet on rakennusaineita. Ja sitten valkuaista pystytään myös käyttämään energiaksi, jos hiilihydraattia ei ole saatavilla. Elimistö pystyy kyllä kaikkia polttamaan energiaksi myös, mutta hiilihydraatit ja rasvat on niin kuin energialähteenä paljon parempi kuin valkuaisaineet. Ja nyt kun mä aikaisemmin mainitsin, että semmoinen 80-kiloinen kaveri, joka on kevyessä työssä, normaalisti kuluttaa päivässä noin 3000 kilokaloria, niin
Ja sitten mä mainitsin, että semmoinen, joka treenaa, niin sen olisi hyvä, että se saisi ravinnosta 4000–5000 kilokaloria silloin, kun on tarkoitus, että kohotetaan kehon painoa ja lihasmassaa samalla kun treenataan. Ja nyt niin monelle on hirveän vierasta se, että kuinka paljon mun pitää syödä, että mä saan riittävästi kaikkia eri ravintoaineita, että mä saan riittävästi energiaa. Tämä on semmoinen asia, mihin mä yleensä törmää, kun kaverit kyselee, että mitä pitää syödä, kun treenaa ja kehittyy. Sen olisi hirveän hyvä, että jokainen itse urheilulajit on epänormaaleja. Se ei ole sitä, ei ihmistä luotu niin, kun ne on niin jostain syystä kunnianhimoinen, se on ihmisellä on aina tarve kokeilla, mihin se jossain pystyy ja kykenee. Ja jotta se jossain pystyisi ja kykenisi mahdollisimman pitkälle, niin se vaatii semmoisia poikkeamia siitä ihan normaalista terveellisestä niin kuin ravinnosta ja ruoasta. Ja esimerkiksi niin kuin sä sanoit tässä, niin hernesoppaa, piimää ja ruisleipää plus sitten vitamiinikivenäsainevalmisteita, vähän valkuaisvalmisteita, niin varmasti olisi erittäin hyvässä ja huippukunnossa. Mutta jos oikein huippukuntoa ajetaan takaa, niin mitä pitemmälle jossain mennään, niin sen tarkempaa se täytyy olla. Et toisin sanoen, nyt jos sä vaan summa mutikassa syöt hernaria ja vedät maitoa ja piimää ja noita vitamiinivalmisteita, niin sä et ole tieteellisesti trimmattu viimeiseen saakka. Ja nyt niin, mä esimerkiksi kun mä valmistauduin noihin maailmanmestaruuskilpailuihin vuonna 1980, ja joka kerta kun mä valmistauduin johonkin kehorakennuskilpailuihin, mulla on kirjevaaka, mä punnitsen joka ikisen suupalan, minkä mä laitan suuhun. Mä kirjoitan sen paperille ylös. Ja mulla on kaikki grammat laskettu, kuinka paljon kivennäisaineita, monta milligrammaa päivässä, monta grammaa päivässä, kuinka monta kansainvälistä yksikköä A-vitamiinia päivässä, D-vitamiinia päivässä. Ne on kaikki laskettu, ne on ylhäällä. Ja mä oon kirjoittamassa kirjaa just parasta aikaa. Mulla on pöytälaatikko täys kaikkea. Siinä mä tulen kertoa, kuinka tarkkaa se on ja kuinka siis se on viimeisen päälle laskettu, kun sitä ihan trimmataan huippukuntoon. Et esimerkiksi jos olette lukenut näitä amerikkalaisia lehtiä, niin Frank Zane on kirjoittanut monessakin lehdessä, niin silloin on ollut Ironman Magazine, siinä lehdessä oli hyvin tarkkaa se ruokavalio, kaikki milligrammat kaikista niin vitamiinista, kivennäisaineista kaikista ja kalorimäärät, ne on laskettu, että se on niinku, mitä pitemmälle mennään, niin sen tarkempaa se on. Ja oli urheilulaji mikä tahansa, mitä enemmän mennään huippusuorituksiin, niin sen enemmän se vaatii niinku uhrauksia siihen. Se on hirveän orjuuttavaa kyllä niinku tehdä näin. Ei se mitään hauskaa ole, mutta sitä on jotenkin niin, että sitä kumminkin tekee sitten, kun havittelee sitä maailmanmestaruutta tai jotain, niin sitä tekee mitä vaan sen eteen. Joo. Mutta mä poikkesin vähän tästä. Niin kuin sä sanoit, niin ihan syömällä luonnollista ravintoa, hernesoppaa, ruisleipää, piimätuotteita mieluummin kuin maitoa, plus sitten vähän tommosia hedelmiä, kuivahedelmiä ja sitten hernesoppahan on hyvä ravinto, mutta se on aika yksipuolista ravintoa. Ja siinä on B-ryhmän vitamiineja, siinä on rautaa, siinä on valkuaista, mutta siinä on tätä niin sanottua toisen luokan valkuaista, siinä ei ole aminohappokoostumus, se ei ole paras mahdollinen. Että siinä mielessä se on yksipuolinen. Siitä puuttuu C-vitamiini kokonaan, siitä puuttuu paljon kivennäisaineita, siitä puuttuu A-vitamiini lähes kokonaan, E-vitamiini on jonkun verran. Että jos sä yksinomaan syöt sillä tavalla, niin sulla tulee puutteita monesta, että sä et saa kaikkia ravintoaineita tarpeeksi. Eli täytyy syödä mahdollisimman monipuolisesti. Ja vielä lisäksi noita vitamiineja ja kivennäisaineita, joo. Että sais omasta kehostaan parhaan maassa tulosta. Pitää paikkansa. Joo, sitten katsotaan nyt vitamiineja vähän tarkempaa.
B-vitamiinit, C-vitamiini. Rasvaliukosia on A, D ja E-vitamiini. Nyt sanotaan esimerkiksi, että maailman terveysjärjestö taas on antanut tämmöiset vähimmäissuositukset, että miten ihminen pysyisi terveenä, että kun se syö näitä vitamiineja, kuinka paljon tarvitaan, että terveys säilyy. Otetaan esimerkiksi C-vitamiini, niin suositellaan, että 50 milligrammaa vuorokaudessa riittää ihmisen C-vitamiinin tarpeeksi. Mutta silloin kun on kyseessä urheilija, niin se ei riitä ikinä. Että sen takia se on vesiliukoinen vitamiini. Nyt kun treenataan kovan treenauksen aikana, niin haihtuu elimistöstä hikeä 1,5–2 litraa. Ja myös sen hien mukana erittyy hyvin paljon näitä vesiliukoisia vitamiineja elimistöstä. Että se yksinomaan jo lisää hirveästi näiden vesiliukoisten vitamiinien tarvetta. Ja sitten niin myös tämmöiset soluissa tapahtuvat palautumisreaktiot ja harjoituksen jälkeen, niin esimerkiksi C-vitamiini niin auttaa palautumiseen hyvin paljon ja tulehduksia vähentää ja kaikki tämmöisiä. Sen takiakin sitä tarvitaan paljon enemmän kuin silloin kun urheillaan ja treenataan kovaa, kuin mitä tavallinen ihminen tarvitsee. Ja itse käytän jatkuvasti esimerkiksi 3000–5000 milligrammaa C-vitamiinia joka päivä. Et se on 100-kertainen määrä siihen, mitä maailman terveysjärjestö suosittelee niin kuin vähimmäismääräksi. Sitten rasvaliukoiset vitamiinit, niin niitä nyt elimistö pystyy varastoimaan. Ja ne ei hien mukana sillä tavalla erity ulos kuin nuo vesiliukoiset. Ja niitä ei tarvitse niin paljon enempää käyttää kuin vesiliukoisia. Sen takia, että monet rasvaliukoiset vitamiinit, jos niitä saa liikaa elimistöön, niin ne aiheuttaa suoranaisesti huonoa oloa, pahoinvointia ja on epäterveellistä. Yksi esimerkki A-vitamiini, niin esimerkiksi liian paljon A-vitamiinia, niin siitä voi tulla keltatauti. Et sota-aikana kävi semmoista, että oli miehiä rintamalla, niin toista söi kilo voita kerrallaan, niin oli keltatauti, niin pääsi kenttäsairaalaan sitten. Plus tämmöistä tietysti on kaikki, että se oli vain yksi esimerkki jo. Ja D-vitamiini, jos saa liikaa, niin se on D-vitamiinin puute on paha ja D-vitamiinin liika-annostukset on pahasta. D-vitamiinin puute aiheuttaa riistautia ja liika-annokset D-vitamiinia yhdessä kalkin eli kalsiumin kanssa niin saattaa aiheuttaa verisuonten ja kudosten kalkkeutumista. Että esimerkiksi kun treenaa kovaa, niin kalkkia tarvitaan paljon, kalsiumia tarvitaan paljon, mutta silloin täytyy olla hirveän varovainen siitä, että D-vitamiinia ei käytä mitään hirvittävän suuria määriä, koska muuten se voi aiheuttaa kalkkeutumista verisuonista. Mutta tarkastellaan vähän tarkemmin noita vitamiineja. Tämä on hirveän hyvä kirja. Tässä on kaikki vitamiinit, tässä on kerrottu mihin niitä tarvitaan ja sitten tässä on kerrottu kuinka paljon tarvitaan ja sitten takana on tämmöinen taulukko. Täällä on taulukko, kuinka paljon eri ruoka-aineet sisältää eri vitamiinia ja kivennäisaineita 100 grammaa kohti, että sen takia tämä olisi niin kuin urheilijalle hirveän hyvä kirja. Saanko kysyä? Joo. Onko se nykyaikana täysin mahdollista tämä näin, että syödään mahdollisimman monipuolisesti
näin, että maailman huippu oli urheilulaji mikä tahansa, ei yksinomaan tänä päivänä saavuteta tällä tavalla. On vielä semmoisia kemiallisia aineita sitten, jotka vaikuttavat vielä siihen huippuun. Mutta semmoinen juttu, että jos nämä perustekijät ei ole kohdalla, niin silloin myöskään niistä kemiallisista lisäaineista ei ole parasta maasta hyötyä. Koska puhutaan ihan suoraan, niin anaboliset steroidit, niin ne on semmoisia, jotka vaikuttaa valkuaisaineen synteesiin. Ne lisää typen määrää soluissa hyvin paljon. Ja nyt niin esimerkiksi jos ei ravinto sisällä riittävästi valkuaisaineita, niin ei ole hyötyä myöskään näistä lisäaineista. Niistä on tehty ja sitten jos ei ole määrättyjä vitamiineja, jotka vaikuttaa solutoimintoihin ja kivennäisaineet, jotka vaikuttaa solutoimintoihin, niin yksinomaan tämmöisillä kemiallisilla lisäaineilla niin ei saavuteta sitä huippukuntoa. Et se se luonnollinen perusta täytyy olla niin kova kuin mahdollista, niin sen jälkeen niin, tämä on valitettavaa, että näin on, urheilu on mennyt, se on mennyt niin kuin vähän väärille teille silloin, kun kilvotellaan ihan huippusuorituksista, niin ei maailman huipulle pääse enää tänä päivänä niin millään kauranpuroilla eikä muilla. Mutta tämmöisillä kaikilla lisäravinteilla ja mahdollisimman tasapainoisella luonnollisella ruokavaliolla, erittäin kovalla ja oikein suoritetulla harjoituksella, plus sitten tieteen viimeisillä keinoilla, niin niillä voitetaan maailmanmestaruuksia. Muuten se ei ole mahdollista enää päivänä. Oli se sitten laji mikä tahansa, niin se ei ole mahdollista. Mutta mä sanoisin näin aina, että hyvin lähelle huippukuntoa sitä pääsee, kun harjoitus on kohdalla, ravinto on niin pitkälle kohdalla kuin mahdollista, niin sillä pääsee noin 5–10% päähän siitä, mikä on se viimeinen huippukunto, kun tieteen viimeiset saavutukset käytetään hyväksi. Nyt tämmöinen juttu esimerkiksi, että ilmeisesti jos tänä päivänä niin poistettaisiin nämä kaikki, pystyttäisiin poistamaan nämä kaikki tekijät, joita on tullut urheiluun mukaan, niin on ilmeistä, että samat miehet olisi silti maailmanmestareita tai olisi niitä huippumiehiä, koska niillä on se pohja, luonnollinen pohja on kovempi ja sitten kun kaikki nykyään melkein käyttää maailman huipputasolla niin tämmöisiä kemiallisia lisäaineita, niin ne vaikuttaa kaikilla samalla tavalla. Ne ei niinku niiden keskinäistä eroa ne ei niinku muuta ollenkaan. Että se säilyy se keskinäinen ero sitten näillä aineilla. Se on niinku ihan hölmöä, että sen takia nämä pitäisi pystyä poistamaan nämä tämmöiset aineet. Voi se niinku muuta, mutta se taas vaatii sen, että se kontrolli pitäisi olla niin aukoton, ettei joku voi salaa käyttää. Kiitos. Tämä oli paras vastaus, mitä pitkiä aikoja hyvä. Mutta mä oon niin sanonut, että nuoriso, joka alkaa treenaa, niin ikäpäivänä niin ei pidä ajatella tämmöisiä. Ne on ensinnäkin näillä on hirveän paljon haittavaikutuksia näillä tämmöisillä kaikilla aineilla. Ne ei ole terveellisiä mitenkään. En suosittele kenenkään käyttöön niitä ennen kuin en suosittele koskaan kenenkään käyttöön, mutta se on jokaisen henkilökohtainen asia, onko se kunnianhimo vai mikä se on sitten, joka ajaa siihen, että pitää se viimeinen saavutus saada siltä joku kerää postimerkkejä, se on ihan hullu postimerkkien perään, se juoksee joka paikassa ja joku taas on urheilun perään, että sen täytyy saavuttaa se kaikkein kovin siinä ja joku tutkii tähtiä taas että ihminen on siinä mielessä ihmeellinen, mutta niin kuin en suosittelisi kenellekään, mutta jos treenaa kovaa, oppii oikeat harjoitusmenetelmät, oppii tietämään ravinnosta kaiken ja sitten pääsee niin pitkälle siinä omassa lajissaan, että on esimerkiksi Suomen 10 parhaan joukossa, niin se on mun mielestä
ensimmäinen kohta, jossa voisi niin kuin edes ajatella sitä, että käyttäisi niin kuin jotain tämmöisiä kemiallisia lisäjuttuja, mutta siitä huolimatta niin en suosittelisi kenenkään käyttäväksi. Mutta tämä on jokaisen oma henkilökohtainen asia ja niin kauan kun näitä testejä ei saada semmosiksi, että ne olisi autottomia, niin kauan tämä sama ongelma on kaikissa urheilussa. Kehorakennuksesta omalla kohdalla näin niinkö tän reenauksen, että kyllä tää joskus lopettaa. Treenauksen? Niin. Joo, täytyy sanoa näin, että mä oon treenannut 21 vuotta nyt. Mä oon oikeastaan 21 vuotta treenannut painojen kanssa. Ja sitä ennen mä oon urheillut kaikkea. Mä oon ollut urheiluhullu nuoresta saakka. Mä oon hiihtänyt ja uinut ja yleisurheilu ja tehnyt kaikkea. Ja aloitin 14-vuotiaana painonnoston ihan kilpailun mielessä, kun Kumpulan uimalassa nostettiin kesällä aina puntteja. Mä olin aina vähän parempi kuin muut, niin mä ajattelin, että musta tulee kova painonnostaja. Niin se niin kuin innosti siihen lajiin. Ja mutta nyt niin mä olin, niin kuin mä kerroin tuossa Niisulta-lehdestä, paikallisesta lehdestä, niin tuossa pöydässä, niin mä aloitin ensin olympianostajana ja mä olin Suomen parhaita nuoria olympianostajia 60-luvun puoleen väliin saakka. Mä nostin sarjassa 67 ja 75 kiloa. Ja sitten 67 vuonna poistettiin punnerus olympianostoista. Ja punnerus oli mun kaikkein vahvin laji siinä. Niin mä menetin mielenkiintoni siihen olympianostoon sen takia. Ja sitten jo siinä olympianostoaikana niin me saatiin näitä amerikkalaisia lehtiä. Oli semmoinen nuori painonnostaja, jolla oli nuorten maailmanennätyksiä kuin Kari Nuotiolla, en tiedä muistatko sitä. Se oli linnaa. Joutui välillä linnaan. On vapaa-ajalla siellä. Ja mä voin kertoa muuten minkä takia he joutui linnaan. Huumeista. Joo, mä voin kertoa vielä mikä siinä oli perussyy. Se oli semmoinen syy. Me treenattiin se oli 61 vuonna mä aloitin nostaa. Mä nostin semmoisessa painonnostoseurassa kuin Helsingin Herakles. Ja Nuotion Kari oli samassa seurassa. Hän on mua 1 tai 2 vuotta vanhempi. Ja me treenattiin ja nostettiin kovasti ja sitten tämä Kari asui Tapiolassa vielä ja me käytiin Ruskeasuolla, siellä oli liikennelaitoksen noin bussihallit silloin ja yhdessä siellä hallin nurkassa oli painonnostolava sitten. Se oli pimeä halli, öljy lattia täysi ja yhdellä lavalla oli sitten puntit ja Herakles treenasi siellä ja me nostettiin siellä ja sitten Tapiolaan, niin tämä Nuotio asui Tapiolassa, niin ne sai yhden väestösuojan, niin ne rakensi sinne semmoisen kuntosalin. Se oli ensimmäisiä kuntosaleja, bodysaleja, niin kuin tavallaan painonnostoja, kuntosaleja, mitä Suomessa oli. Se oli näistä, kun me nostettiin puntteja, nostettiin näitä amerikkalaisia lehtiä, oli silloin Strength ja Muscle Builder ja se oli Mr. Amerikkakin välillä se lehti nimi. Me luettiin niitä lehtiä ja katsottiin niitä ohjelmia, mitä niissä oli ja alettiin sitten siellä Tapiolan tallissa treenaamaan, rakennettiin penkkejä ja taljoja ja kaikki tämmöisiä. Ja alettiin siellä treenaa sitten niin kuin painonnoston sivussa kehorakennusta. Ja siihen samaan aikaan tämä Nuotion Kari, niin sitten hänellä oli 82 ja 90 oli nuorten maailmanennätyksiä, oli tempauksessa, punneruksessa ja yhteistuloksessa oli työnnössäkin. Ja hän 12-vuotiaana työnsi 100 kiloa, oli painonnostoihnolapsi. Jos olette lukenut semmoinen kirja kuin Ennätysten tie, painonnostoliiton julkaisema kirja. Ja 15-vuotiaana hän voitti painonnoston Suomen mestaruuden sarjassa alle 82,5 kiloa. Hän oli 15-vuotias, se oli miesten kilpailu, hän voitti miesten kilpailu. Teki yhteistuloksen 372 tai 375 kiloa. Ja Kailajärvi, oliko se nyt Jouni tai Jaska, jompikumpi oli toinen sen siinä kilpailussa. Ja sitten me treenattiin Tapiolan tallissa, se oli 64. Tokion olympialaiset oli 64. Ja oli semmoinen ematlainen neekeri kuin Louis Martin, joka oli maailmanennätysmies painonnostossa, alle 90 sarjassa. Oli voittanut kultaa edellisissä olympialaisissa. Ja
tämä Nuotion Kari, niin silloin oli, Tapiolatalossa treenattiin, silloin oli piirretty aikataululista sinne harjoitussalin seinälle. Siinä oli olympialaisten päivämäärä ja siinä oli sen päivämäärän kohdalla uusi maailmanennätys, 472,5 kiloa oli kirjoitettu kynällä siihen tauluun. Ja hänellä oli tarkoitus, että hän nostaa uuden maailmanennätyksen silloin olympialaisissa. Ja sitten pari viikkoa aikaisemmin oli, silloin televisio oli alkutoiminnassa Suomessa. TES-Vision studio oli silloin Helsingissä, semmoinen, missä pidettiin nämä painonnoston karsinat, viimeiset olympiakarsinat. Ja Jouni Kailajärvi, Karlo Kangasniemi ja Nuotion Kari, kaikki nosti tasatuloksen siinä viimeisessä karsinassa, 457,5 kiloa. Ja nuorin näistä kavereista, niin Kari Nuotio, niin hän ei päässyt olympialaisiin mukaan. Sinne meni Karlo Kangasniemi ja meni Kailajärvi, ja kun ne oli samassa sarjassa, niin ne ei lähettänyt kuin 2 huippunostajaa samaan sarjaan. Ja raskaaseen sarjaan lähetettiin Eino Mäkinen nostamaan silloin. Ja Mäkisen Eino jäi ilman tulosta olympialaisissa vielä. Ja Nuotion Kari, niin hänen se kehityskäyrä oli mennyt ihan sen mukaan, että jos se olisi jatkunut se kehityskäyrä samalla tavalla, niin hän olisi ollut ilmeisesti 90% nostaa se maailmanennätys siellä olympialaisissa. Ja hän pettyi siitä niin paljon, että hän lopetti painonnoston kokonaan, oli toista vuotta ei treenannut ollenkaan ja sortui niin kuin huonoille teille silloin. Tämä oli syy, minkä takia kävi näin. Eikä ole sen jälkeen ikinä enää kilpailua. Siinä niin kuin Suomen painonnosto menetti hirveästi, kun mä sanon, että se oli niin kuin virhe tai johdon taholta, että tämmöinen kaveri, niin se oli todella painonnosto hiihtolapsi, että se olisi pitänyt niin kuin osata ottaa valmennukseen silloin. Että siinä on menettänyt Suomen painonnosto paljon. Oliko silloin vielä kukaan 500 rikkoa? Ei ollut kukaan alle esimerkiksi rikkonut 500, ei ollut jo. Entä Superissa? Oli jo, Superissa oli kyllä rikkonut, muistaakseni oli rikkonut jo, kyllä. Mutta joo, niin tää, niin tää harjoitus, niin se oli mulla ensin, se oli painonnostoa, sitten punnerus poistettiin, niin se oli, sitten mä jätin niin kun, se oli, niin silloin me treenattiin jo kehorakennusta täällä Tapiolatallissa ja sitten kun punnerus poistettiin, niin mä menetin lopullisesti mielenkiintoni painonnostoon ja sitten se oli mun kohdalla voimanostoa ja kehorakennusta. Ja 71 niin mä voitin voimannosto Suomen-mestaruuden 82 ja sitten sen jälkeen niin mä siirryin yhä enemmän ja enemmän kehorakennuksen puolelle. Ja lopullisesti mä siirryin kokonaan kehorakennukseen. 76 oli Lahdessa, muistaakseni voimasta Suomestaruuskilpailu. 76 oli jo. Mä olin silloin siellä ja jalkakyykyssä, niin mulla oli 245 kiloa ja mä otin kyykkyä ja mulla revähti toi oikein reisilihas pahasti. Et jos joku muistaa, en tiedä, onko täällä ketään ollut paikalla silloin. Tai ketään siellä oli jo Lehsiolla. Ja silloin mä en vielä lopettanut voimanostoja kokonaan, mutta sitten 77 vuonna meillä oli Helsingissä voimanostokisat ja mulla oli 252,5 kiloa ja jalkakyykyssä ja vasen reisilihas revähti. Niin silloin mä ajattelin, että hitto, että mulla ilmeisesti ei paikat kestä oikein, että voimaa tulee lihaksi niin paljon ja sitten ei kestä niin kuin paikat, että mä aloin ajattelemaan, että mä lopetan voimanostot ennen kuin käy niin paha vahinko, että mä en niin pysty treenaamaan ollenkaan. Koska ne kilomäärät, jotka on 250 luokkaa, niin ne alkaa olla niin isot, että siinä kun sattuu vahinko, niin siinä se onkin iso vahinko sitten. Nythän on sattunut paljon vahinkoja, niin kuin Haaralla, meni jalkakyykyssä kanssa. Ja ei se on niin isot kilomäärät jo siinä voimanostossa, että ne on hirveän vaarallisia suoraan sanoen. Mutta tietysti se on kiva aina kokeilla joskus, mitä kulkee, mutta niin kuin ykkösiä mä en ole oikeastaan sen jälkeen maksin ykkösiä ottanut ikinä, että kun niin pelkää, että paikat hajoaa. Voiko sitä tulla liikaa? B1-vitamiini on vesijuukoinen vitamiini, sitä erittyy kehosta ulos, sitä ei voi periaatteessa
periaatteessa tulla liikaa, että elimistö poistaa sen, mitä se ei tarvitse, menee virtsa mukana ulos. Mä voin kertoa sen, että esimerkiksi mä itse, niin mulla on amerikkalaisia semmoisia vitamiinitabletteja, niin täytyy sanoa taas, että Suomi on kyllä semmoinen maa, että täältä ei saa mitään semmoista, mitä pitäisi saada. Esimerkiksi vitamiinivalmisteet, Multitapsi on yksi vitamiinivalmiste, joka pitäisi nyt olla hyvä. Se on Suomen lääketeollisuus tehnyt. Ja siinä on noin 5 milligrammaa B1-vitamiini oli yhdessä Multitapsissa. Ja urheilijalle semmoinen tabletti, niin se ei ole mitään. Mulla on amerikkalaiset tabletteja, niissä on 150 milligrammaa yhdessä. Mä syön joka päivä Multitapsia. Ei Suomesta ei saa mitään tämmöisiä. Tuo lääkintöhallitus, niin se panee jarru joka paikalle, ei mitään saa mitään. Mutta sitten oluthiiva on niinku luonnollinen vitamiini. Nyt on paljon kysytty, että kummat vitamiinit on parempia, synteettiset vai luonnolliset. Nyt on tehty eläinkokeita paljon ja luonnolliset vitamiinit on parempia kuin synteettiset. Et nyt ei ole aina sanottu,